kulankarsinta Mesud Pezer, kolmas työntö hänellä. Kohtuulliset tulokset pohjilla, 23-2 ja nyt viimeinen, ja se muuten paranee ihan reippaasti. Bosnia-Herzegovinan jätti onnistuu noin viimeisellään, ja 21 metriäkin tiukoilla. Kestääkö Peserin työnnön uhittelun? Eipä taida kestää. Se oli erinomainen seria. Hän on mitali suosikki ehdottomasti. Loppukilpailuun 21-08. Toiset hallikisat putkeen, missä Pezer näyttää olevan kovassa kunnossa. Viivore MM-kisojen vitonen ja silloin oma ennätys 21-15.